Joo, aloitellaan palkintojen jako, mikä taas mahtava, hyvä paikka. Ehkä tässä, jos tässä on vielä lauta ja nappuloita, niin missä joku ne kuvaisi? En mä tiedä. Jos tässä on muutama nappuloita laudat siellä rekvisiittona. Vaikka näin. Joo, kiitoksia kaikille pelaajille hyvästä, reilusta, rehdistä kamppailusta. Oli sopivan työtöntä toimitsijoilla ja tuomareilla, että kiitoksia siitä. Ja tosiaan meiltä oli 40, vähän laskutavasta riippuen 49 pelaajaa ja 48 pelaajaa oli kilpailussa. Ja otetaanko A-ryhmästä varmaankin, joo. Eli A-ryhmässä oli 22 pelaajaa ja siellä yksi pelaaja voitti kaikki 5 peliä, eli oli aika helppo löytää se voittaja. Niin Tommi Luukkonen Jyväskylästä voitti 5-5. Voidaan taputtaa, vaikka hän ei siinä jonnekin kotimatkalta taputeltiin. Ja toisesta sijasta olikin vähän hankaluuksia löytää toista pelaajaa. Siellä oli peräti 4 pelaajaa 3,5 pisteessä. Eli suurin osa heistä vissiin kohtasi ton Tommin. Tiputtaa vähän pistesalvoa, mutta siellä sitten parhaiten, jaetaan kyllä rahat samalla, kaikki saa yhtä paljon, mutta toiseksi tuli Ralf Sundin Matikilla sakkikertusta, onneksi olkoon. Niin tuttavallinen, onneksi olkoon. Ja sitten Kupis Syvälahti otetaan, no ei. Vertailussa Puholtsilla Timo Syvälahti tuli kolmanneksi, eli Karjaan urasta. Siis kolmanneksi, anteeksi, joo, tietenkin. Mutta toiseksi tästä toisesta sijasta. Ja myöskin 3,5 pisteellä Heikki Syvälahti. Ja vielä oli 4. jakaja, eli siellä aika hyvin nousi tuolla alkuun pienen. Oli aika hurjat pelit muuten Jerelläkin. Eka peli 3 sotilaan häviäasemassa Tremma ja Toka, niin taisi tulla tappio. Ja sitten tuli vaan voitto, eli 3,5 pistettä Jere Lindholm, Etelä tai Sakko. Mä olin jotenkin ajatellut, että se voi sieltä nousta mitään palkinnoilla, mutta sieltä tultiin, onneksi olkoon. Tässä on kovia poikia nyt sitten ottamassa palkintoja. Joo. Isäkin oli palkinnoilla. Kyllä. Toisen äiti ei tainnut päästä. Oli kyllä tosi lähellä se. Mutta sitten joo, siellä oli sitten 3 pisteessä Jan Demido, Timo Korrasvaan, Pekka Kauppala. Ja muut sai sitten 50% tai vähemmän pisteitä. Joo, hyvä. Se on taputeltu se. Ja sitten pitäisi tuohon B-ryhmään ja siellä sitten saatiin naisvoittaja jaetusti, eli siellä on 4 pisteessä Päivi Valta ja Timo Kekäläinen, ja tässä Puholtsi kertoi, että Päivi Valta oli hiukan parempi, eli ykköseksikin voidaan tituleerata, eli 4 pistettä itse hyvin sakea Päivi Valta. Se oli parhaan naispelaajan tämmöinen salaperäinen palkinto myös tässä. Kiitoksia. Mä en ole avannut sitä. Okei. Se on niin salaperäinen. Toivottavasti jotain kivaa mä en ole tavannut. Ja Timo Kekäläinen, onko tämä Hämeen sakkikerroa? Hämeen sakkikerroa, joo, 4.5. Ja Jarnolle kolmannelle. Siellä, miten te saittekin niin hyvin näitä pelaajia tähän, eli Mutta ei tämä ole mikään ennätys. Tulee mieleen yksi kisa Somerolta. Siellä oli ykkössijaa jakamassa 3,5 pisteellä 10 pelaajaa. Joo, no tämä oli sitä aika huonosti meni. Eli 6 pelaajaa jako 3. sijaa, ja kun 3. sijaa palkintopotti oli virallisesti, paljon se oli peräti 40 euroa, niin noin katsotaan, mitä tästä keksitään. Ja jatko 3. sijaa jakoivat seuraavat pelaajat Hangon shakkiseurasta Lars Lindholm, Etelä-Vantaan shakista Ville Hiltunen,
Pasi Kaapo Matilan sakkikerhosta, kuten myös Malek Alhamuut. Sitten Hyvinkään sakkikerhosta Mika Niemelä ja Jakob Stassa. Jakob Stassa. Niin, ja Turvat Pörmän. Kaikki saa 3,5 pistettä viidestä. No otetaan nyt siitä Larsista vaikka lähtien ja ottaa kaikki painolla. Lars, okei. Onnittelut. Ja sitten olisi vaikka se Ville. Ville. Ja sieltä Patrik Aalto, aina tuntee hänet. Patrik Aalto hieman yskähdelleen. Ekasta tuli tasapeli ja tokasta vielä tappio, mutta sitten otti hyvät kirjan. Malek Alhamuut, onko Malek? Tää on täällä. Onnea, congratulations. Ja sitten Mika Niemelä. Hän on lähtenyt. Okei, okay, joo. Ja sitten vielä oli Turva Perma. Ja löytetään. Tästä ei kyllä jää paljon kotiin vietävää, kun ollaan. Kyllä, ja kolmessa pisteessä oli Tiina Turunen, Keijo Riekkinen ja Sten Stolle. Oli kolmessa pisteessä ja muutta. Sitten sai 50% ja ilman vähemmän. Joo, kiitoksia taas. Ja tämä nyt tosiaan mietitään ajankohtaa, kun tämä on heti viikkolomalla, että miten tänne saisi lisää porukkaa, että onko se sitten joku viikon vaihtelu ja muuta, mutta yritetään miettiä ja saa toki vaikka sähköpostillakin kertoa omia näkökulmia, että onko se ainoa hyvä viikonloppu ja näin tällaisia. Mutta kiitoksia tosi paljon kaikille ja hyvää talviloman ja viimeisiä tunteja. Kiitos, kiitos. Joo, täällä on nyt jännästi laitettu pussi.